Tervetuloa! Me tapaamme jälleen. Ja nyt meillä on unboxauksessa Asuksen GTX 1080 Founders Edition näytönohjain. Ja kurkataanpa heti tänne sisälle, mitä moinen paketti pitää sisällään. Sieltä löytyy tuttuun tyyliin, kuten monesta muustakin laatikosta, musta laatikko, joka pitää sisällään tietenkin itse tuotteen. Täältä meiltä löytyy Unpacking Steps, eli siis joka on sitten niin paljon kuin avaamisaskeleet. Joo. Ja tää on joku erilainen laatikko nyt kun... Näin, siinä se itse komeus nyt kiiltelee. Pistän se vielä hetkeksi tuohon. Täältä löytyy World of Warships -kuponki, millä saa premium-akkontin 15 päiväksi ja Diana Cruiserin käyttöönsä. Sitten on näytönohjaimen Speed Setup, ei olekaan Quick Start Guide, vaan Speed Setup. Ja sieltä sisältä löytyy ajuri ja ohjelmisto CD. Kyllä, siellä löytyy ohjelmistokin sisällä. Katsotaanpas nyt tätä itse korttia tässä hetkisen verran. Portteja löytyy DVI. Ja tuoli DisplayPort, HDMI ja DisplayPort. Eli siis yksi kappale DVI:tä, kolme kappaletta DP:tä ja yksi HDMI-liitos. Tässä kun hieman nyt tutkimme tämän kortin ulkoasua, niin kyseessähän on siis referenssikortti, mikä puhkuu tältä takaritilästä ulos tämän kuuman ilman. Päältä löytyy pieni pleksi-ikkuna, mistä näemme läpi tämän jäähdytysritileikön, ja muuten muotoilu on tämmöistä hieman kulmikasta suojamuovia tässä päällä, hopeaa ja mustaa. GTX 1080 tekstiä kromilla, ja kyljestä löytyy sitten GeForce GTX, mikä hohkaa vihreänä koneen ollessa päällä. Lisäksi näytönohjaimen takaa löytyy backplate, mikä lisää tätä suhteellisen sliikkiä ulkoasua ja tuo tämmöisen mukavan arvokkaan fiiliksen tähän korttiin. Virtapiuha, yksi kappale, SLI-liitossysteemit löytyy myös. Korttihan, menisikö se tähän näin nätisti? Kyllä. Kortista sen verran, muistiakortista löytyy 8 GB, tämä on siis GDDR5X-muistia, joten se on hieman vanhaa GDDR5-muistia nopeampaa. Lisäksi kortti on valmistettu 16 nanometrin menetelmällä, joka takaa taas hieman parempaa energiatehokkuutta. Erinäiset testisivustot ovat antaneet tuloksiksi tällä kortille, jos nyt vertaamme vanhan sukupolven 980 korttiin, niin tällaista 40-50% tehonousua. Ja 980 Ti:hin verrattuna puhutaan sellaisesta 30%, joten ihan mukava tehonlisäys näihin tähän vanhaan sukupolviin verrattuna. Eipä tässä sen kummempaa, ensi kerralla taas jotain muuta. Kiva kitti, hei! Shoot it down. Now! Mr. Cameraman! Yes, Mr. John!